Tällä videolla kerron mun 4. M1-lähetteestä. Erikoissairaanhoidossa, kun kävin näiden selkäoireiden takia, niin ajateltiin, että tämä tulee psyykkisistä tai toiminnallisista syistä. Ja minut ohjattiin tänne psykiatriseen avohoitoon, johon olin kyllä valmis tulemaan. Ja minua ei haittaa yhtään, että arvioidaan myös sitä psyykkistä vointia, että totta kai ihminen on kokonaisuus. Ja siellä mainitsin tästä minun kortisonikokeilusta ja siitä, että olin hyötynyt siitä. Lääkäri halusi varmistaa verikokeilla, että onko se vaikuttanut mun elimistöön. Ja sinä päivänä en päässyt verikokeisiin, koska olisin tarvinnut apua siihen. Ja olin sitä hoitamassa sitten toisena päivänä. Mutta lääkäri näki tarpeelliseksi tilata mulle ambulanssin kotiin, joka sitten vei minut verikokeisiin ja siellä ajateltiin, että olen vaaraksi itselleni, kun olen tätä kortisonia itse kokeillut ja sain nyt 4. M1-lähetteen.